No niin. Ja katso tämmönen penkki. Aha. Siinä voi huilata. On se näin. Mutta ei missä tämä niin kovasti kuin tuo herra teki. Muissa. Tämä on kaatumisen puita. Niin on. Ja tuo lintuja. Kohta me tulemme sinne, missä vesi lorisee. Kato, puut on kaatunut. On ollut myrättä. Pitää tänne saa jotain valoa. Niin. Et ihmiset näkee kävellä. Tuossa sä hyvää sauna puuta, jos haluta haapaa huomatko. Mikä jääkikoi seuraa? Oi. Ai. Mikä tuo en tiedä? Terva leppää. Ja tuo on majakka. Ja tuo on äsken ja. Kohta tulemme semmosen surun suun. Kiviä. Tossakin on jotain penkki. Jep. Lintuja. Tai ihan kenelle vaan, kukaan ei jaksa kävellä. Niin. Vanhemmin ihmiset joku näin. Nuohet ihmiset ne juoksee tai kuntoilee. Yksi ihminen ei jaksa tätä kävellä. Tiedän kyllä kuka. Sukuta. Jep, sepä se. Eikö toinenkin kuka äsken jo pyöräytä? Niin. Jotain odota. Mut kyllähän... Eikä tuu tehtä huvinaa tuulla taustaa. Mikä se tommo ääni jatkossa, jos se muuttuu sinne yhteen toiseen puolelle? Ei kuule enää. Tässä on kaivo. Sitten tommonen. Maalattu. Ja kohtahan me tullaan siinä yhteen paikkaan. Niin tullaankin. Puuta. Nuri. No näinhän se on. Jyri ottaa tommoseen vielä. Mitä hemmettiä mie tuolla tein? Polttopuuta. No vitsi. Se on vitsi. Eiks nuo aito on tehty yhdessä työpaikalla? Jep. Mikä mie tunne huomenna ja tunnethan sekin se. Perjantaina. Niin. Ja me tiedän, ketkä te on ollut paikalla. Tietyt puukkohen henkilöstä. Saatan tietää, kuka aina ei ole tunnekin viisastelee. Pyörän kanssa. Voi, ai tarhana miehu, kerran sä ikään liittyy. Omissa ajatuksissa. Tuo yllättäen. Kohta saattaa jossain välissä kuulua. Kuulu puuskutusta, kun minä kävelen kohta kuntoportaita ylös kameran kanssa. Ajakka oli tuossa takana, huomaatko? Jep. Tuossa nosturi, tuo korkeimman nosturi oikea puolella. Näinhän se on. Miksi tuo saunataan sitten tuonne laituriin? Onko tämä tuttua? On. Siin on sinulle kiviä. Niin on. Jos sehän on se kiviä kuvata. Toivottavasti siellä ei ole ketään siellä kuntoporta. Ei se ole. Onhan se on tyytyväkuva ja kiukuva. Tulee mieleen semmoinen maisema, kun menisin Kukkaharjuun. Olisiko siellä koskaan siellä käynyt? En oo. Mie on käynyt. Se harju on. Se tie kulkee juuri tämmöisen tavalla. Entä tietää sen asian, jos sanoisin? Kun se on se... Kaksi hotelli.
ravintolaa. Ai niin, kohta tulee se yksi vesi. Mitäs tulla? Paikka. Näin. Nyt olemme tämmöisellä puu. Illalla. Tää on tämmöisen eräinen silta. Näinhän, tuolla se taitaa olla rottas. Ku kuuluu. Tossakin on penkki jollekin. Oppala. Lähde. Tuo kaunis lähde. Tuolla on lähde. Mennäänpäs kuvaamaan lähde. Se on kaunis katsele. Ihanala. Tuolla on lähde. Niin, ota siitä. Pulppua vettä. Tässä on sit tämmönen. Ja siitä voi juua vettäkin, jos herra haluaa. Niin voi. Kato mitä mietin. Istuks mie? Näin. Hei hei! Hei hei! Katsotaanpas! Onko kylmää? Onko kylmää? On! Nyt sitä voi tulla todistaa, mie join vettä! Ei menny live-video! Ei onnistunut. Ei onnistunut. Minä pyyn tänään näytön. Ei onnistunut. Siellä pulppua vesi. Näin. Nyt se ainakin tuli. Niin, ja tuolla majakka näkyy. Onko tää talvella ollut kiinni? Että sillä tavalla. Haluatko me annata siulle? Juu kai. Mie menen tuonne ylös. Ai niin, tässähän tulee tää juttu. Mitä näin? Tuosta saisit hyvin... Ota mie. Noin puun väliin just saisit hyvin majan kanssa. Ai niin, tästä. Noin! Ai kustia. Ei oo täällä. Mikä näin? Näin. Hyvää päivää näin. Ja saipa nimi tuli hyvin. Koho, mikä näin? Tässä te nytte. Noin. Nyt vaihdettiin kameramiestä. Huomasin ainakin, sit voi verrata, että tasaisempi on ihan toisen henkilön. Tää otti tilanne. Saatiinhan myy tilannekuva tuosta. Ethän se sanonut mitään, että tuppis käydä. Sit sä tajusit, että kun me sä... Ei, kohta. Kohta tulee se. 9 minuuttia. Aikapa, jos se tulis tausta. Mutta kansikuva, kun mie juon vettä tai mitä äyväyväy. Ei tiiä. Näet sit on yks tolon remontissa huomaatko? Kaanaa, heitsi sitä. Perkele! Heitsi sit perkele. Ko ei osunut? Kukki A ja kakki A. Varis vaak. Vaak.
Kuka sikaile? Huhu, kot vois sit jossain välis lopettaa. Mutta ottahan me tuo se yhteen paikkaan. No. Ei niin. Sitä mäkeä enää vissiinkaan, yksi juttu. Se on purettu pois. Vaikka, että me tullaan rantaraiti, eikö se me olla rantaraiti? No olla ranta, mutta katso toi hyppimään juuri, en tee hyppimään. Ja tunneko kauas katsota mennään taipaan sorelle, joku se ei mennä. Ja tossa voi kesäisin syödä eväitä. Ja tossa me voi vahtia, jos lapset ui. No niin. Lindin puolta pääsee pruskuttamaan samalla kun kuvaa kun laskee. Mistä? Oi perre! Ai niin tossa on tommosia laitteita. Niin me mennäänkin jo. Niin siinä on tommonen kun... Tossa on lunta. Lunta tuvilla on käsissä. Huhtiniemen ulkokuntopaikka. No niin. Tässä on kuitenkin kuntoporttain nimi. No niin täällä on. Ja tässä on kuntoporttain nimi huomaa. Niin on. Täällä on sitten miten käyttäydytään. Portassa liikut ja harjoittelet omalla vastuulla. Aha. Noida oikea puolella liikennettä ohita vasemman. Päin päin. Niin just nyt. Nyt. Se kuvatte mieleen täältä. Juu, mie tuun. Toinen käsi vaan. No, huono kunto. Ei kun vielä tuntuu. Ei yleensäkään se tuntuu antalait ja jaloissaan. Niin tuntuu. Tuntuu tai kunto. Onhan siellä johtamassakin tämmösiä. Yksi on käynyt siellä. No. Aika. Ajattele yksi juttu, jos olisi auno paisti, se olisi kupai kuumempaa. Muistatko? Jo 2 vuotta sitten. Että on sijaisen edullisesti, että olisi paikka. Mie kyllä huila. Kyllähän mie jaksa. Jep, jep. Huomaatko? Näetkö? On! Ajaha! No näkö ostettu pois ne kylvät. Jep jep. Ootko se tuo maisemmin kohta? Juu. Tätä saa paisemaa nyt. Niin saa. Nyt saa taakko hyvin. Huhhuh. Ihmisiä koihan kanssa tuolla. Täällä pitää vähänkään huilata. Niin huijataan. Jaksan
Eikö se ole käynyt henkeä? Ei minun niin pahasti. Tuo kun katsoo tätä, se kuulee vaan, minä vaan puuskutan. Tässä olisi kesän hieno, jos olisi eväät otettu. MMM. Hukat vois. Hukas, tiedätkö, kuka tuo sun asuu? No, sun sukulainen. Eikö Tomi sun tuo, mutta Ella-Mari. Niin. Eikö se Ville koho kaksosolentokin asussa? Niin. Aurinko! Arska. Arska. Arska paista. Niin missä sun sade? Ihana. Nyt jos Kamila kävelis, kun ajois... Käypä saarella. Ne ois siisti. Taas näkyis. Joo, tai joku pieni alue. Tommi asuu, ei se tuossa asuu Kourulassa. Niin. Ella-Mari asuu. Seitsemän, 16 minsa. Eiköhän tätä vaan sit... Huhhuh. Sanoisitko, jatketaan matkaa? Se viittää. Kot vois lopettaa, niin sais... Eikö se pitää kuota sen, että mie kävelen alaspäin? Ai niin joo. Sen vois kot... Lähettäis mä jatkan matkaa. Jatketaanhan mie matkaa, juu. Voinko kuva se? Pitäis mie kuvata sinut? Ei, mie voin kuvata siutkin, et se jos... Ei tää nyt niin varsa. Se on hyvä, kun mie juo vettä. Huutiniemen kuntoporta lukee tossakin. Ja tossa on saat noin talon huiput, näetkö? Ja nyt eiku alaspäin. Ja kanto. Kantoja. Noniin. Nyt ei ainakaan puuskuta niin pahasti kuin alaspäin. Ei täällä kukaan talvella käy. Kautta pääsit oikaisemaan, jos ihan kuntopolta. No nää. Kyllä minä ohi pääs. No se vie puut. Jepi. No näinhän se on. Se on tuo ylhäällä jo. Purua sait sä sen äsken. Että mä ottaa tota. Taisin me jotain purua. Tiitsi, missä mua on tehty. Tiitsi, missä on tehty. Uuhdäällä. Saa purua. Tuo se on paketti, se suojaa, että lumi ei sulaa. No niin on. Joo. Varovasti vaan. Jep, jep. En näe. Aina jep, jep.
se on se, mikä se lyömä laji on? Se yksi laji. Me se uudestaan kuinka portaat. Tuo kävi vähän polveja, niin saa. Eikö tuo se yksi rattaa se, mikä halli, mikä se, mitä se jesemankin haus tuolla? Nyt tuntuu vähän se, nyt tuntuu. 21 minsa. Katot, mihin. Kuvaa tuohon suuntaan. Kuvaa sen tääkin kuva, että tää oli tässä on ennen. Tässä on laskettu, itse on ennen. Vai haluat sen väliä pysäyttää? Juu, minä pysäytän nyt.